Kalle Järvilehto. Onneksi olkoon makeasti vedetty. Mikä sulla on ite fiilis? Ihan loistava fiilis, ei tässä. Sain tällaisessa säässä ja tällaisesta hynnästä tuikattua tuon tempun päälle, niin ei siinä voi olla kuin hyvä fiilis. Sä oot 17-vuotias. Koska sä aloitit? Olisinkohan eka kertaa ihan niin kuin kunnolla lumilauta, eli joskus 9-vuotiaana. Kyllä mä sitä ennen kävin rinteessä, kun suksilla ja laudalla ja sä oot kans kiertänyt maailmaa ihan hulluna ikään nähden, niin minkälaista on reissata maailmalla? Ihan siistiä se on. Hyviä paikkoja, hyviä kisoja, kokemusta. On se siistiä. Nyt, että löytyykö sulta tyttöystävää? Löytyy. Kauan te olette olleet yhdessä? Me ollaan nyt oltu yli vuoden yhdessä jo. Mitä kuitenkaan asu vielä yhdessä vai? Ei, me ollaan naapureita melkein vielä. No hei, mitä tänään nyt sit tästä? Ootko lähdössä bilettämään vai? Lupasin lähteä kavereitten kanssa saunomaan, että katsotaan siitä sen jälkeen. Saunailta tiedossa. Kyllä. Miten reeni jatkuu nyt, mitä kesällä? En tiedä, kesällä skeittailua ja niin paljon laskemaan ulkomaille kuin kerkeä, että katsotaan. Löytääkö sua jostain festareilta, ootko käynyt? En mä oikein festareilla käy. Meinaatko käydä? En tiedä, jos on aika.